jos mä pitää taas tätä. Nyt ois tää My Day starttaamassa ja mä oon justi herännyt ja kello on pian 8 ja nyt mä olen tästä sitten töihin. Tami täällä raputtelee siihen malliin, että nyt pitäis se lähtee. Ei jopa, vähän kuin pommi, mutta ei mitään. Mutta eväät tuossa mukaan ja startataan. Eli mä oon siis tosiaan tois Rautanetis. Mun eno on siellä, niin mä oon siellä sitten pysy tois. Sieltä pikkuha, niin mä auttelin vasta siellä ja sellaista, ettei mitään oikein virallista työtä, mutta joo. Mä oon tosiaan aamuihminen, että alkaa peljästyä, kun mun naamakin näyttää aina aamuisia hirveeltä. Ja hirveemmältä kuin normaalisti. Mutta joo. Nyt tosiaan mun siskon kyyttis, kun sekin menee töihin, niin se jättää mut siihen työpaikalle. Ja ennen kuin kysyttekään, niin ottakai se on vortti! Siellä on mun viesti. Mutta tää on tosiaan posta. Eli joo. Siinä on K-Marketti ja siellä on Rautanet. Sinne ollaan nyt matkalla sitten. No niin, nyt mä oon päässyt tosiaan töistä. Kello on 2 ja nyt mä oon mennyt Seinäjokeen vähän ostelemaan ja sellaista. Ja mun äiti ja sen työkaverin kanssa. No niin, mä äsken unohdin tosiaan ottaa kameran mukaan, mutta me käytiin Prismassa. Joo, mä oon nyt tässä lasuussani edes ja odottelen äitin saapumista, että lähetäis kotiin sitten. Ainakin mä toivottelen, että lähetäis kotiin, koska ei jaksa olla täällä enää. Jotenkin me ei mennyt kotiin tekemään jotain. Ja nyt täällä on hieno keli. Aurinko paistaa, ei olisi niin kylmä enää. Koska tosiaan siis eilen oli kesämyrsky. Eli sato oli ihan vitun kylmä, tuuli ihan vitun lujaa. Eli se on ihan niin sanottu myrsky. Ja sori, kun mä siristelen. Aurinkohan paistaa ja mulla on aurinkolasia mukana. Mutta joo, nyt mulla on nyt tässä aikaa höpötellä, niin kerrotaan nyt tää aihe. Eli sori tosiaan pahoittua tästä laadusta, koska tää on kuvattu siis täällä AE:lle. Ja tää toivottavasti olisi viimeinen video, joka on kuvattu täällä paskalla. Nimittäin, mähän saan synttärilahjaksi GoProon, Hero 4:n, Silver Editionin. Perseestä, että täällä on muitakin ihmisiä, niin meidän tässä oikein lähdetään tuonne kauppaan, niin vähän hävettää, mutta koska mä nyt istun nyt paikallaan ja kuvaan vaan itteni. Mutta tosiaan joo, eli tosiaan ei kauheasti tarvitse enää tätä laatua kattella. Ja kyllä sitten varmasti kuvaan, vai ihan varmasti kuvaan unboxingusta tulee, se on se tilattu hobbyhallista. Ja tosiaan joo. Ei tässä, katsotaan sitten kun mennään kotiin, että mitä siellä sitten tehtäis. No niin, nyt mä tulin kotiin. Ja varan vaihteet, tosiaan kun vaatteet. Mä vesemään mun siskoni auton. Ja sitten ehkä jotain muutakin teen pihalla. Ja sitten muistuttakaa mua, että mitä tää minun ostosten esittely. Joo.
on pesty, niin nyt vaan ei mua ajelemaa. Kuulakaa nää soundcheckit. Oni ei tänään suorastaan. Ajetaan siskon autolla. Haaste, eli nyt vaan tästä... Oho, kamera ei oikein pysy. Eli nyt vaan tässä sitten lähdetään ajelemaan. Joo, tää on tosi vaikea tää haaste, että nyt kun vahingossa kun painetaan kaasua, niin tää kamera ihan lentää. Oi oi oi, miten se nyt noin? Tää haaste on tosi vaikea oikeesti, mä en osaa. No niin, katsotaan nyt sitten mitä mä sieltä seinältä ostin. Eli lähdetään tästä nyt tällainen, sulla on suursoimilla tällainen monitoimityökalu. Tällainen. Tää on tosi kätevä. Tää maksaa vaan 12 euroa. Ja nyt mä luettelen mitä kaikkia tässä on. Eli tästä löytyy kirves, vasara, sitten pihdit, sitten täältä löytyy ekana viila, talttapää ja sitten tällainen saha, laitakuvioinen veitti. Tästä löytyy taltta, pullonavaa ja joku mikään mutteririkko, mikä olikaan ihme ikinä. Tästä löytyy saha. No, kyllä näin jotain voi saada kummin jotain pikkupuita. Ristipää ruunaveseli, hyödyllinen. Ja peruspuukko. Eli siis nämä kaikki, aivan kaikki, saa tässä kompaktis paketissa 12 euroa. Tää on mun mielestä niinku erittäin järkevä ostos. Vähän jos luonnos liikkuu eikä vaan istu koneen koko aikaa. Sitten löytyi 5 euroa tarjouksessa tällainen musta reenivaita. Yks hän puhuu niinku niin, 2-2, okei, ei ollut yhdessäkään, mutta jakumiin. Eli tällä 5 euroa Cheetahin reenipaita. Toinen samanlainen, mutta sininen. Tää ollaan reenipaita. Sitten salihanskat. Nää on tällaiset, mitkä tukee kättä ja muutenkin hengittävät kaikki. Salihanskat. Voi käyttää pyöräilyä, vaikka että saavutaan ihan viimeinen. No totta kai viimeisenä, mutta ei toisen lakaan vähemmäisenä. Mä en voi puhua. Ja se viimeisenä, mutta ei todellakaan vähäisimpänä. Battery energy drink. Keep you going. Joo, eli mä ajattelin tosiaan nyt testata näitä. Mä oon kokeillut niitä salihanskoja. Että nämä no, väri on hieno. Ja mulla pisti heti ekana silmää. Joo. Tämmöset salihanska. Kyllä aivan nyt näin ensi vaikutelmaan, että tykkään. Vaikka on näitä vielä testannut, mutta käteen tuntuu aika hyvältä. Joo. Paljonhan nää olis maksanut, en muista. Aika halvat nääkin oli. Joo. Eiköhän pistä ostokset kaappeihin ja paketteihin. Paikkoon sinne kuuluu. Ja mä oon tästä edelleen innostunut. Tätä mä käydään testaamassa jossain vaiheessa. Mä haluan sahaa ja tätä kirvestä. En tästä minkään auttaa niin pieni tää kirves, mutta silti haluan käydä testaamassa. Koska on niin innostunut. Oi, sopita. Eihän nyt tullut sitä. No! Viitti noista kaasua. Kylläpä kyllä! Tuli tosiaan mun kanteri, jonka mä oon merännyt mun työtunnit. Eli tosiaan jos ei kukaan nyt... Jos ei joku nyt tosiaan tajunnut vielä minkä menemään töissä, niin... Rautanetis. Eli mun eno omistaa sen paikan, tai se pyörittää sitä yhtiötä. Niin. Siellä on nyt vähän avittelees sen kesällä, kun ette vaan homeru kotona. Ja. Mitähän me tehtäis? Sitten on
Siis voitais mennä tätä testaamaan. Ehkä jopa eniten näin. Mennään! Today we have this iron axe. We are in Minecraft now. And I'm thinking where we can test this. Let's test here. Oh! It works! Let's go and use the saw. If we pull this here, we get the saw. Saw is the movie. But now isn't the movie. Now we are talking about the saw. Okay, here we have oxa. It's biting very well. Really, it's very good. But my pose, eli asento, it's very bad. Now when we have make the hole, we just hit it with axe. Oh, maybe we just bend it now. And then we saw it like your mama. Okay, maybe it would cut it right now. Oh, there! Now you have... Now we have the wooden stick. And then we just move the saw away. That means saw the movie. Okei, okay, ehkä mä nyt oikeesti lopetan tän englannin puhumisen. Ja älkää oikeesti lukat toi mun tosi englantia. Nyt kun mä kokeillaan sitä. Tää itseasiassa on aika hyvä. Tällaiseksi 12 euron multikompaktiksi paketiksi, joka on jo pelkästään keskittynyt tähän. Voisi tosta tehdä pientä, tuollaista oikein tarkkaa palaa. Ja tällaisen pikku... just tällaisen retki. Eräretkeily, eräjormailu. Jutskaan, tää on erittäin hyvä. Suosittelen. Okei. Okay. Näin hyvin tää toimii. Kyllä tää hyvin toimii, että. Kyllä. 5x5. Epic. Sei. Nokia ilman mainosta. Spotify-mainoksesta. Okei, joo. Eli mä olin nyt hetken aikaa tässä koneella ja nyt mä päätin mennä mun siskon kyttis kylälle, jos siellä olisi jotain tapahtumaa, koska on perjantai-ilta. Joten nyt lähdetään tästä Piron kyttiin. Niin, kello on jotain. Ehkä tän 10 ja väki rupas mun pähdenään, niin en tiedä, millainen koti on vai millainen, mutta tosiaan joo. No niin, kello on nyt pian puoli 12 ja nyt mä ajattelin, mutta mä tuntuu yläkertaan, niin ajattelin nyt vetää vielä treenit. Niin mennä nukkumaan ja niin jälkeen on mennä nukkumaan, koska väsyttää aika paljonkin. Että joo. Joo, vähän nyt oli huono. Onneksi reeni, kun mulla eilen se verran kova reeni, että mulla oli nyt paikat niin kipeänä, että
Ei nyt oikein tullut hyvää reeniä, mutta... Isat. Nyt on varmaan tosiaan että menen pikkuhiljaa nukkumaan, että... Että... Väsyttää sen verran. Tuo nyt testiin tää uusi reenipaita sitten. Ja hanska. Ja päätin kokeilla, että ei tässä tarvitse, mutta... Päätin vaan kokeilla. Ihan vähän äksymys. Mutta joo. Mä kuvaan sitten myöhemmin, jos mä oon mennyt nukkumaan, tai jos mä keksin vielä jotain. En tiedä. No niin, tota... Olittain nyt vielä pitänyt sanottuna vaan. Sori. Nyt on kello jotain lähellä 12. Mä oon nyt kattonut vaan YouTube-videoa tätä perussettiä ja... Nyt on saanut mennä nukkumaan, että... Mä en mä saanut katsoa tällä terveellä tässä kertaa ja moro vaan.